Eliska, stämmer ni? Viritel med tässä. Muistuttaa sen lakamaa, kuuluttaa sen muuta jönköä, kun ei saa kaiken näköistä paskaa. Mutta nyt on kannantyyveistä jengäkkiä tuohon näin. Puhuistin ruosteesta samalla tämmöseen vanhaan jakovaimenkin. Ihan uuden näköinen. Tiedän, mä ajattelin, että mä öljyä tuonne pohjalle laitan, niin pysyvät. Saataan noin ruostua yön aikana kuitenkin, jos ne vaan tuu ohi eteen. Kompleista uutta rautaa. Voi vittu, yksi ei mahu. No. Kahtotaan huomenna tai ylihuomenna kantta paikalla. Jos vaan luo ja suu.